No niin, hei kaikille. Mä oon Hautamäen Katja ja tuun tosiaan tuolta Emäkosken koulusta Nokialta. Ja ollaan yläkouluja. Meillä on tosiaan siellä, vaihdan täältä vähän sen teille näkyviin. Tuolta noin pääsee vähän näkemään kuvaa ulkoa päin meidän koulusta. Tosiaan yläkoulu, 460 vähän päälle oppilaita. Meillä on koulu sisäilmakoulu ja sen takia meillä ei ole käytössä kuin yksi liikuntasali. Se on sellainen lentopallokentän kokoinen vähäsen reilu, eli jokaiseen suuntaan pikkasen metriä lisää. Ja opetan tällä hetkellä 4-7-luokkaa, 4-8-luokkaa ja sitten 2-9-luokkaa ja muutamaa valinnaiskurssia. Ja lisäksi meillä on tosiaan vielä toinen liikunnanohjaaja, joka opettaa sitten muutamaa 9-luokkaa. Tässä vähän taustatietoa siitä, että millainen koulu meillä on ja mistä mä tuun. Ja lähdetään sitten itse tuohon esitykseen. Ja tarkoituksena olisi se, että kerron vähän sen siitä, että millä lailla toteutan sitten meidän koulun MOVE-käytäntöjä, että mitä se pitää sisällä. Jes, otetaan mä vähän sen tuolta, siirrän noin, missä on vielä laput tuolle itselle näkyviin. MOVE on tosiaan sellainen, minkä kanssa mä oon aika paljon tehnyt tällaista ajatustyötä ja miettinyt, että millä lailla niitä lähtee toteuttaa ja mikä niissä on tärkeää. Ja me lähdettiin tuolla Nokialla ja oikeastaan meidän koulussa lähdettiin siitä liikkeelle, että nyt kun nämä tällaiset MOVEt tulee, niin mitä uutta ne tuo tullessaan. Koska itse noi kuntotestaukset, niin nehän ei ole uusia juttuja. Nämä mittarit, mitä näissä käytetään, ei nääkään kauhean uusia juttuja ole. Eli tämän tyyppisiä on kyllä käytetty. Sen lisäksi me ollaan korostettu jo aikaisemminkin totta kai sitä, että oppilaat tekee tuloksia itselleen ja vertailee niin kuin itselleen. Eli periaatteessa ajatus siellä pohjalla ei kuitenkaan kauhean uusi ollut. Niin nyt kun tällainen tulee, niin mitä uutta se sitten tuo tullessaan? Ja sitä kautta me mietittiin, vähän otettiin palaveria kokoon. Otettiin yläkoulun opettajia, kutsuttiin siihen. Meillä oli siellä terveydenhoitaja, oli johtavaa lääkäriä tai kouluterveyslääkäriä ja sitten lisäksi liikuntatoimesta oli meillä palaverissa porukkaa. Ja mietittiin, että mitä on sellaisia tärkeitä juttuja, miten me haluttaisiin, että näitä asioita lähdettäisiin toteuttaa. Ja sitä kautta me saatiin tehtyä sitten sellainen suunnitelma omalle koululle, missä sitten pystytään varmistamaan se, että nämä tällaiset meidän mielestä tärkeimmät asiat ja myös totta kai ei myöskään pelkästään meidän mielestä, vaan se, mitä on myös kerrottu, että on tärkeitä asioita muutakin. Ja tosiaan se, että nämä painopisteethan on nimenomaan juurikin ne samat myös niin kuin meillä, mitkä on niin kuin valtakunnallisesti, että se oppilas itsessään, että oppilas ymmärtää sen, että minkälaisessa fyysisessä kunnossa on, niin sehän tässä nyt kaikista tärkein on oppilaan terveys ja se hyvinvointi. Ja uutena, tai ei oikeastaan uutena, mutta uutena siitä, että vielä enemmän kiinnitettäisiin huomiota, niin on sitten tämä yhteistyö sitten sen kouluterveydenhuollon ja sitten oppilaan välillä. Ja lisäksi totta kai tämä valtakunnallinen tiedonkeruu, niin se toi sitten se, että se on myös siellä tärkeänä osana, mutta se, että vielä sitäkin enemmän meillä korostetaan sitä oppilaan omaa ymmärrystä siitä, että minkälaisessa kunnossa on ja mitä voisi sen kunnon eteen vielä itse tehdä. Ja lisäksi minä olen itse miettinyt sitä, että miten me tehdään tästä meidän työstä näkyvää. Mulla on toi seuraava dia on sellainen, mikä oli yksi sellainen herättävä tekijä, että minkä takia se olisi kohtalaisen tärkeää, että me tehtäisiin siitä meidän työstä jollain lailla näkyvää. Törmäsin tähän itse asiassa jollain koulutuksessa oli näyttää tämä sama teksti. Niin tämä oli sellainen, mikä mulla toimi näkyvyyden kannalta herättelijä. Täällä lukee näin, että tehdään niin, että testataan koulussa juoksukuntoa, mutta ei ikinä treenata sitä. Ihan sama kuin olisi joka kevät japanin kielen koe. Ei sitä osaa kukaan, mutta haluttiin vain katsoa, kuinka paskoja olette tänä vuonna. Ja tämä on sellainen, mikä toimi siinä itsellä sellaisena herättäjänä siinä, että ei se aikaisemminkaan, jos mietitään vaikka Cooperia, niin en usko, että on hirveän yleistä,
yleistä myöskään sekä, että pelkästään laitetaan juoksemaan. Kyllähän me ollaan reenattu juoksemista monella lailla, monella tunnilla jo ennen sitä itse tuota juoksutapahtumaa. Mutta se, että ymmärtääkö oppilaat, että mitä työtä ne on tehnyt ja minkä takia ne on tehnyt, niin se sellainen näkyväksi tekeminen sekä niille oppilaille, mutta totta kai sitten myös huoltajille kotiin, niin se on mun mielestä sellainen yksi tärkeä asia. Ja sen takia tuossa nyt näettekin tämä vähän niin kuin ajatuksena tämä MOVE-prosessi, miten se täällä meidän EMPiksessä menee, niin nimenomaan se, että se harjoittelu tulisi näkyväksi. Sitä tehdään monella tunnilla, sitä tehdään, ei nyt aivan lähes jokaisella tunnilla jokaista noita osa-alueita, mutta kuitenkin sitä on tosi paljon siellä. Ja sitten se, että se ei ole aina erillistä harjoittelua, vaan se on sinne laitettu sinne normaaliin liikuntaohjelmaan mukaan. Ja et se on niinku tärkeää, että jollain lailla myös sit oppilaat ymmärtää, että mitä siellä tehdään. Sitten myös se viestintä kotiin. Tuolla laittanut noilla harmaalla lipuilla vähän niitä tärkeimpiä asioita, mitä ajattelisin, että on sellaisia itselle tärkeitä, niin nostan tuolta sen viestinnän kotiin. Kotona tiedetään, että MOVEt on tulossa, tiedetään miksi niitä tehdään, tiedetään myös se, että millaisia tuloksia saadaan ja tiedetään, että minkälaista niinku palautetta niistä tuloksista, oman lapsen tuloksista sitten voisi saada. Ja sitten mä oon laittanut vielä viimeisenä nimenomaan tuonne myös sen omaehtoisen harjoittelun. Eli se, että kun oppilas saa tulokset tietoonsa, tietää missä on mikä on mennyt hyvin, tietää mihin ehkä pystyisi vielä tekemään paremmin tai tietää mitä tarvitsisi todellakin harjoitella, niin sitten tulee se omaehtoisuus siinä sitten esiin. Tarjoan oppilaille niin kuin erilaisia harjoituksia, mitä voi lähteä. Käydään läpi vähän sitä, että jos kestävyydessä on kehitettävää, niin millä lailla sä pystyt lähteä sitä sun kestävyyskuntoos harjoittelemaan. Eli se, että tarjotaan mahdollisuuksia siihen, annetaan esimerkkejä ja sitten on enää oppilaasta itsestään kiinni, että lähteekö niitä tekemään. Mutta tässä on tosiaan nyt tämä meidän kaavio. Lähdetään tuolta vasemmasta ylälaidasta ja tuun käymään nämä vielä tuolla myöhemmin vähän tarkemmin läpi. Mutta tosiaan se, että MOVE-prosessi lähtee totta kai käytiin jo sitten heti silloin 7 syksyllä, kun oppilaat meidän koululle tulee. Ja siellä ihan ensimmäisten viikkojen aikana lähdetään sitten erilaisia liikuntatehtäviä tekemään, jotka osaltaan myös valmistaa siihen MOVE-mittaukseen. No sitten 8-luokalla tehdään itsenne mittaukset. Ja siellä tulee totta kai sitten nämä palautteet sitten heti siinä paikan päällä ja sitten heti siitä lomakkeesta tulee ja sitten tehdään itsearviointia vähän, että mikä meni hyvin ja sitten suunnitellaan kotitehtäviä vähän sen mukaan. Oppilaan tulokset lähtee kotiin ja sitten myös huoltajille sekä oppilaille annetaan vähän sen sitä vinkkiä, että mistä sitä palautetta saa ja sitten oppilailla tosiaan kotitehtävissä vielä vinkkejä vähän siihen, että millä lailla. Meillä tieto siirtyy monistettuna tuonne kouluterveydenhoitajalle, eli meillä on oppilasilmoituksessa kysytty tiedonsiirtolupa, ja siinä vaiheessa sitten, kun kasilla on tehty nuo mittaukset, niin mä katson, että kenellä on tiedonsiirtolupa, ja heidän tuloksista otetaan kopiot, ja ne siirretään suoraan sitten tuonne kouluterveydenhoitajalle. Ja sitten siellä sama kuin muuallakin nämä laajat terveystarkastukset, kun tulee, niin niissä sitten hyödynnetään niitä. Sitten on tuo valtakunnalliset tulokset näin sitten 8-luokan kevään alkajaisiksi. Käydään vähän sen läpi ja niitä hyödynnetään sitten nimenomaan 8-11-tuntien suunnittelussa. Ja tuonne viimeisenä olen laittanut juurikin sen, että tärkeintä on se, että oppilas saa eväitä siihen oman toimintakyvyn siihen arviointiin ja sitten toisaalta vielä tärkeämpää, että siihen kehittämiseen. Mutta tässä on nyt tämä niinku kiteytettynä ja sitten mennään vähän tarkemmin sitä, että miten se meillä nämä menee. No kun sanoin siitä, että normaaliin liikuntaohjelmaan on laitettu sisään sinne niitä harjoituksia, niin samalla sitten, kun pidän oppilaille niitä liikuntatunteja, niin meillä siellä, kun on vaikka
nyt seiskaluokan heti siinä alussa, kun on tätä heittämistä, niin siinä vaiheessa lähdetään mä kelaan teille, kun tämä on sopivasti nyt tämä talvijakso ensimmäisenä näytän ton. Katsotaan, saanko näytettyä, ja jos en saa näytettyä, niin ne löytyy nyt sitten sieltä liitteistä sitten. Katsotaan, lähteekö latautumaan. No ei siellä, pääsette katsoa sitten myöhemmin, annetaan olla tuossa vaikka, ja katsotaan, jos se latautuisi. Mutta meillä on siellä heti alkuun ensimmäinen tunti käytetään aina ryhmäytykseen ja vähän tutustutaan toisiimme, mutta sitten toista tunnista lähtien lähdetään pihalle ja meillä on perusliikuntataitoja siellä. Ja meillä on ensimmäisenä heittämistä ja samalla kun opetan sitä, että millä lailla palloa heitetään, niin sivuan kyllä näitä move-mittauksia. Eli siinäkin sanon sitten juurikin tästä, että siinä heittotaitoa, kiinniottotaitoa, niin harjoitellaan nyt tässä samalla ja sitten tuutte tarvimaan niitä sitten siellä move-mittauksissa. Yleensä vähän kyselen, että no mites teillä silloin on mennyt vitosella, kun ollaan tehty teille näitä ja muistatteko, että mitä siellä teillä oli. Ja seuraavalla tunnilla meillä sitten siellä on vähän juoksua. Juoksussa käydään vähän tekniikkaa läpi, käydään riippuen 7 ja 8, siellä on toisella luokalla, siellä 7 käydään vähän enemmän pikajuoksutekniikkaa läpi, ja sitten 8 käydään vähän sinne kestävyyspainotteista. Ja siinäkin käydään niitä erilaisia juttuja, kun 7 käydään pikajuoksua, niin kerron tekniikkaa, ja sitten samalla mietitään sitä, että mitenkäs sitten kun lähtee sitä viivajuoksua tekemään, että minkä tyyppistä juoksua siinä kannattaa tehdä. Sitten kun meillä on 7 vielä erikseen kestävyysjuoksu, niin siinä taas sitten vähän lähdetään miettimään sitä Cooperin kannalta. Ja siinä mietitään sitten, että miten viivajuoksu ja Cooperi eroavat toisistaan. Mitataanko niissä samaa juttua vai mitataanko eri juttua. Eli vähän mietitään oppilaiden kanssa yhdessä sitä. Sen lisäksi mulla on tuolla laitettuna, katsotaan, mä vielä yritän täältä, mutta ei nää taida nämä loppusivut täältä, laitetaan takaisin vaikka tuohon diaan sitten tuohon. Niin sen lisäksi, että tosiaan siellä liikuntaohjelmassa on selkeitä tuollaisia kohtia, missä heittämistä ja juoksemista harjoitellaan, niin sen lisäksi käytän myös niin kuin alkulämmittelyissä esimerkiksi. Nytkin tuolla viikolla 39 meillä on ollut jalkapalloa, mutta me käytetään siihen alkuun, sitten meillä on loikka-alkuverryttely, missä sitten käydään muitakin loikkia läpi, mutta viimeisenä sitten harjoitellaan sitä 5 loikkaa. Miten otetaan vauhtia ja miten lähdetään sieltä tekemään. Ja siinäkin taas nostan sen esiin, että tätähän sitten silloin keväällä tullaan siinä move-mittauksessa kokeilemaan, että kuinka pitkälle siinä pääsee. Mutta se, että ne on niin kuin ne ei ole itse tarkoitus sillä kerralla, vaan ne tulee siinä samassa sivussa, mitä me oltaisiin tehty muutenkin. Mutta se vaan, että nostetaan ne sieltä sitten esiin. No sitten kun tässä movessa on kuitenkin kyse siitä oppilaan terveydestä ja siitä hyvinvoinnista, niin toi itsearviointi ja arviointikeskustelu, mitä me 7 oppilaiden kanssa joulun alla tehdään, niin mä oon nyt siihen käyttänyt sitten aika tässä jo 2-3 vuotta on käyttänyt sellaista tehtävää, mitä oppilaat tekee sillä aikaa, kun mä keskustelen kahden kesken aina jokaisen kanssa vuorotellen, niin sillä aikaa toiset tekee tietokoneella sitten tällaista tehtävää, mikä minua motivoi liikkujana. Ja siinä pääsevät vähän liikkujatyyppi analyysiä tekemään ja miettimään vähän sitä, että mikä kenelläkin on niin kuin se syy liikkua ja mitä on kenties niitä syitä, minkä takia ei sit jaksaisi lähteä liikkumaan. Ja näitä asioita sitten tuossa samalla, kun käydään sitten vähän läpi sitä, että no minkälaista se 7-luokan liikunta on ollut ja missä on itse onnistunut ja mitä voisi vielä kehittää, niin sitten sivutaan myös sitä, että löytyykö siitä liikkujatyyppianalyysistä jotain sellaista, mikä niin kuin nousi itselle esiin uutena asiana ja sitten kenties sellaista, mitä ei ole niin kuin aikaisemmin tarjolla. Mutta tähän on tosiaan, tämä on ollut sellainen, mistä oppilaat on tykännyt, että on päässyt vähän sellaistakin siinä tekemään.
Sitten kun mennään 7 keväällä, niin siinä vaiheessa tammikuussa mä laitan tuonne classroomiin sitten oppilaille suoritusvideot. Siinä on ensin pitkä pätkä siitä, että olen kirjoittanut, että mikä se move on ja mitä asioita mä näen siinä tärkeänä ja mitä uutta se tuo. Mä näytän teille myöhemmin tuossa sitten sieltä classroomista kuvaa, missä näette sitten vähän sen sitä, että mitä tarkoitan tällä, että mitä siellä on. Mutta se, että oppilaat saa siis tietoa on tammikuussa jo, että silloin keväällä tullaan move-mittauksia harjoittelemaan ja ne näkee ne suoritusvideot jo sieltä. Ja niitä ollaan jo aikaisemmin suurimpaa osaa noista ollaan harjoiteltu. No sitten lentopallotunnilla me ollaan sitten vielä erikseen, vaikka itsessään tuohon lentopalloon nyt ei välttämättä kuuluisi, niin mä oon kokenut, että se on ollut siihen kohtaan hyvä, niin me ollaan vähän käyty sitä vatsalihasten reenaamista sitten siinä. Ollaan itse sitä liikettä käyty ja sitten ollaan katsottu, että mitä muuta siinä voisi tehdä. Sitten kun meillä tulee tanssitunteja tuohon keväälle, niin ne on ollut sellaisia, missä on ollut helppo lähteä niitä liikkuvuusosioita katsomaan. Ollaan vähän kokeiltu, että mikäs juttu, saako sieltä ne kädet kiinni, että miten se olkapään liikkuvuus niin kuin menee, onnistuuko sillä hetkellä, mietitty vähän, että miten sitä voisi kehittää. Ja se ei ole ollut vielä tosiaan se mittaus, vaan siinä ollaan vähän kokeiltu, että missä sillä hetkellä ollaan. Ja sitten siinä keväällä meillä tulee olemaan 1-2 ihan siis sellaista mittauskertaa, ja mä oon markkinoinut ne harjoittelukertana. Ja sitten me yleensä aloitetaan ne harjoittelukerrat tuollaisella infolla, ja katsotaan, saadaanko me tuosta se näkyviin. Eli ennenkä yhtään mittausta itsessään ollaan tehty, niin siinä vaiheessa mä oon halunnut oppilaille vähän konkretisoida sitä, että minkä takia niitä mittauksia tehdään. Ja meillä on koulussa salissa sillä lailla, että mä pystyn tuosta pädiltä siihen heijastamaan, niin oon pystynyt sitten nämä diat heille näyttämään. Ja nämä olisi sellaisia, mitä pystyisi vaikka sitten classroominkin kautta laittaa näkyville. Ja tässä on nyt näitä perusjuttuja, mitä varmasti meistä jokainen oppilaiden kanssa käy läpi. Nimenomaan olen nostanut tässä sitä esiin, että se on se oppilaan hyvinvointi ja sitten se nimenomaan se fyysisen kunnon merkitys siihen jaksamiseen. Eli kun tuut koulusta kotiin, niin jaksat vielä tehdä sulle tärkeitä asioita. Ja tämä on sellainen kohta, mihin mä yleensä pysähdyn siinä, kun käydään sitä infoa. Nimenomaan sitä oppilaille yrittänyt korostaa, että ne saa nimenomaan itse sitä palautetta siitä omasta fyysisestä toimintakyvystä. Siinä vaiheessa, kun oppilaat täyttää sen tuloslomakkeen, niin ne näkee heti sen oman alueen, mille ne sijoittuu. Mä oon käyttänyt sitä ylläpitävää ja kehittävää ja sitten taas terveyttä sitten, niin kenties heikentävää osa-aluetta. Eli niitä hymiöitä ollaan käyty läpi. Ja oppilas heti näkee, että millä alueelle se oma tulos sijoittuu. No sitten sen jälkeen, kun oppilas sitten näkee sen, niin sen jälkeen tosiaan, kun ne siirtyy sinne terveydenhoitajalle, ne saa siellä palautetta. Ja lisäksi vielä tuolla arviointikeskustelussa sitten käydään tarkemmin läpi. Siinä vaiheessa, kun oppilaat mulle palauttelee niitä lomakkeita, niin kyllä me siinäkin vaiheessa käydään niitä läpi, mutta siinä on just se, että jos et kerkiä jokaisen kanssa niitä käymään läpi, niin viimeistään sit arviointikeskustelussa saadaan käytyä, että missä onnistuu ja kenties jos on jossain vielä kehitettävää. Ja oppilaat tosiaan sitten siinä vaiheessa, kun he on tehnyt noi mittaukset, niin ne pääsee tekemään sellaisen itsearvioinnin ja sitten sitä kautta toi vahvuudet ja kehityskohdat tulee ja ne omat tavoitteet. Kerron siitä myöhemmin vielä lisää. Ja sitten yleensä seiskolla korostan nimenomaan sitä, että se ei ole se itse tulos ei ole pakosti se tärkein, vaan se, mitä sä teet niillä tuloksilla. Eli se, että jos siellä tulee vaikka nyt heikoimmalle osa-alueelle se kestävyys, niin se ei ole syy masentua ja alkaa miettiä, että en mä tätä osaa, vaan siinä vaiheessa voi lähteä miettimään sitä, että mitä mä voisin tälle tulokselle vielä tehdä.
miten mä voisin lähteä sitä kehittämään. Ja se, jos sä lähdet sitä kehittämään ja tekemään, niin se on todella positiivista näyttöä sitten niin kuin liikunnan opettajalle, mutta vielä tärkeämpää, niin se on tosi tärkeää sille oppilaan omalle terveydelle. Mutta tällainen info tosiaan meillä ensimmäisellä kerralla käydään läpi, ja sen jälkeen lähdetään tekemään sitten itse niitä mittauksia. Sitten kun me siirrytään 8-luokalle, täällä vielä 7:sta sen verran voisin sanoa, että siinä 7:lla sitten kun oppilaat on tehnyt sen mittauksen, niin sieltäkin menee kotiin sitten totta kai se tuloslomake. Ja myös Wilmassa laitan huoltajille laitetaan Wilmassa viestiä vähän sen siitä, että ollaan tällaiset mittaukset tehty, ja laitan viestiä myös siitä, että tosiaan on tulossa syksyllä sitten ne viralliset mittaukset, ja sitten niitä käsitellään siellä sitten laajassa terveystarkastuksessa. Mutta tosiaan tuossa vaiheessa otetaan myös sitten noi vanhemmat, eli kotiväki sitten mukaan tuohon MOVE-juttuun. Oppilaat saa jo silloin aikaisemmin, noi classroomiahan vanhemmat eivät pääse näkemään, mutta sitten tosiaan sitä Wilman kautta sitten siinä vaiheessa, kun ollaan se ensimmäinen harjoittelu tehty. Sitten 8-luokalla mittaukset alkaa meillä heti silloin elokuussa, ja tuolta voitaisiin ottaa, vaikka sen voi ottaa sen esiin. Eli nyt kun mittaukset tehdään silloin heti elokuussa, kun oppilaat on saanut mittauksen suoritettua, niin oppilaat on täyttänyt sen oman tuloslomakkeensa. Mulla on vielä sellainen kysely, minkä oppilaat täyttää TORMS-kyselyn, missä sitten tulee mulle talteen sitten ne tulokset. Eli sitä nyt tässä ei sitten näykään, mutta se on sellainen, mikä on koontina ollut mun mielestä hyvä, ja ne säilyy mulla siellä tiedossa, vaikka sitten tosiaan olisikin niin, että se tuloslomake joltain sitten hukkuisikin. No sitten kun me ollaan tosiaan ne mittaukset pidetty ja tulokset saatu, niin siinä vaiheessa meillä on tällainen palautetunti, ja tässä käydään vähän sen sitten läpi sitä, että mitä ne mittaukset sitten jokaiselle kertoo. Ja tässä vaiheessa vielä kerrataan näitä asioita, mistä ollaan puhuttu silloin ennen niitä mittauksia. Että juurikin se, että tässä kun puhuin niistä, että meillä on käytössä täällä nämä hymynaamat, niin tässä vaiheessa kerrataan taas sitten, että mitä mikäkin taso tarkoitti. Sen lisäksi muistutetaan taas siitä liikuntasuosituksesta. Ja mietitään, mä en ole tahallaankaan laittanut tähän, että mitä ne fyysisen kunnon osa-alueet on, vaan nämä yleensä tosiaan oppilaat on sitten saanut mulle tuottaa, että ollaan käyty läpi, että mitä fyysisen kunnon osa-alueita siinä onkaan. No sen jälkeen sitten tässä nyt jälleen kerran täällä nyt ei valitettavasti nyt näy, mutta taas myöhemmin pääsette siihen sitten tutustumaan. No siellä palaute tämän jälkeen siinä on oppilaille toimintaohjeet. Eli oppilaat ensimmäisenä ohjataan siihen, että oppilaat lukee sen palautteen. Eli mä oon käyttänyt niitä virallisia palautteita, mitä siellä MOVE-sivuilta pääsee. Eli oppilailla Wilman kautta on lähettänyt, tai Classroomin kautta on lähettänyt heille linkin tai viestin, jossa on ollut sitten tosiaan ne, mitkä tulee näkymään tuossa, ne linkit valmiina. Ensimmäisenä on ne palautteet, eli oppilaat on päässyt lukemaan sieltä sen oman palautteen. Sen jälkeen oppilaat on päässyt katsomaan sieltä tekemään itsearvioinnin, eli oppilailla on siihen se erillinen itsearviointilomake tuossa. Se ei ole mitenkään erikoinen, vaan siinä on nimenomaan se, että oppilaat vähän miettii sitä, että mihinkä ne on ollut tyytyväisiä, ja sitten vähän se työn rooli siinä, että mitä sä oot tehnyt, että siitä on sulle tullut vahva osa-alue, ja sitten taas toisaalta sitä, että mitä voisi vielä harjoitella lisää. Sitten linkeissä on myös kotitehtävistä. Mulla on siellä noita kotitehtäviä, niin on erilaisia esimerkkejä siitä, että niitä voisi lähteä tekemään. Jos sulla vaikka nyt tosiaan on liikkuvuudessa
heikkouksia, että se olisi sellainen, mitä haluaisit kehittää, niin mulla on siellä erilaisia linkkejä, minkä kautta pääsee sitten katsomaan. Olen käyttänyt näitä Smart Moves ja sitten olen käyttänyt myös niitä valmiita Move-juttuja ja sen lisäksi siellä on muitakin linkkejä. Mutta tosiaan se, että oppilaat ensin tosiaan lukevat palautteet ja sitten tekevät itsearvioinnin ja tämän itsearvioinnin pohjalta sitten valittavat tähän kotitehtäviin 4 tehtävää, mitä lähtevät tekemään. Ja mulla on ollut kotitehtävät käytössä nyt varmaan viimeiset 5-6 vuotta, eli tämäkään ei ole niinku uusi juttu, mutta tähän sitten 8-luokalle nimenomaan linkitetään yhteyteen sitten nämä Move-mittaukset, että sitä kautta pystyy katsoa sen, että mitä lähtee tekemään, että jos kestävyyteen tarvii lisää reeniä, niin sitten siellä voisi olla siihen juoksuun, pyöräilyyn, uintiin liittyviä juttuja tai jotain muuta. Mutta että se linkitetään niinku siihen yhteyteen. Ja sitten kun nämä palautetunti on käyty ja siihen ei sen enempää sitten jatketaan liikuntaohjelmia normaalisti ja kotitehtäviä oppilaat suorittaa vapaa-ajalla ja siinä vaiheessa sitten kun joulu tulee ja meillä on sitten nämä arviointikeskustelut, niin siinä vaiheessa sitten palataan taas tähän Move-aiheeseen. Eli aikaisemminkin nämä arviointikeskustelut ollut se aika, kun mä käyn läpi sitten näitä kotitehtäviä. Käytännössä siis oppilailla on sellainen classroomissa esimerkkitehtäviä, ja nyt 8-luokkalaiset on niistä valinnut jotain. Sitten siellä löytyy sellainen kysely, eli siinä vaiheessa, kun oppilaat on sen tehtävän tehnyt, niin he käy täyttämässä sen kysely, ja siinä kysytään vaan nimi ja mitä olet tehnyt, mitä fyysistä kunnon osa-aluetta se tehtävä on niin kuin kuormittanut, ja sitten että mitä tykkäs. Eli täyttäminen vie ehkä 30 minuuttia aikaa. Ja sitten se tulee mulle siellä POMS-kyselynä, ja kun sitten tulee se viimeinen palautuspäivä, niin siinä vaiheessa mä saan tehtyä sellaisen Excel-taulukon siitä, että ketkä kaikki on lähettänyt ja minkä näköisiä tehtäviä. Ja sieltä sitten, kun lähdetään käymään sitä arviointikeskustelua, niin mä näen, että mitä kukakin on tehnyt, ja sitten pystyn kyselemään vähän sen tarkemmin, ja voidaan palata. Siellä on hienoja erilaisia suorituksia aina ollut, ja oppilaat tykkää, kun niistä kysyy. Niin se on se mun tapa kontrolloida sitten näitä harjoituksia. Ja sitten, kun meillä on arviointikeskustelut käyty, mennään kevääseen ja on valtakunnalliset tulokset tullut, niin silloin meillä on sitten yhteisesti poikien ryhmän kanssa sitten tällainen palautetunti, jossa me näytetään taas sieltä, heijastetaan sinne salin seinälle sitten vähän valtakunnallisia tuloksia. Ja tässä justiin korostetaan sitä, että kun kerta mittaukset tehdään ja oppilaat tietää, että ne menee johonkin ne mittaustulokset, niin on kiva näyttää, että mitä niille tehdään niille tuloksille ja että kuinka moni on esimerkiksi ottanut osaa. Eli oppilaat tykkäsivät tosi paljon, kun pääsivät näkemään ja näkivät, että kuinka moni 8-luokkalainen ne Suomessa on tehnyt. Ja sitten pystytään vähän katsomaan, että okei, että miten meidän koulu on sitten verrattuna valtakunnallisesti, mutta että vieläkin enemmän ehkä sitten siellä oppilaatkin pystyy vielä sitä katsomaan, että miten mun tulos sitten siellä valtakunnallisesti menee. No, millä lailla sitten meillä nyt noi Movet muuten näkyy, niin meillä ne on niin kuin yksöistunneilla mukana erilaisina teemoina. Eli siinä vaiheessa, kun tuli sitten lisää liikuntaa tuon yksöistunnin verran, eli meillä tosiaan on se 90-minuuttinen ja 45-minuuttinen käytössä. Ja mietittiin, että se on kohtalaisen lyhyt, tehokas tunti. Ja tosiaan, kun meillä ei ole kuin yksi ainut sali käytössä, niin ollaan yhdistetty sitten siihen myös poikien ja tyttöjen ryhmää yhteen. Ollaan yritetty miettiä, että mitä kaikkea sitten pystyisi tekemään ja mikä olisi sellaista olennaista. Ja ollaan päädytty siihen, että toi heittäminen on yksi sellainen. Nykyään tosi paljon on vähemmän heittämistä, niin se on sellainen, mikä vaatii aika paljon harjoittelua. No, itsessään heittämistä pystyy hyvin monella lailla. Meillä on ollut erilaisina peleinä, jaffapallot, dodgeballit ja ihan vaan erilaisina koordinaatioharjoitteina, reaktioharjoitteina.
liikkuvuutta pystytään tekemään monesti yhdessä, voi lihasvoimaa monella erilaisella tavalla. Eli ne on selkeästi niin kuin teemoina, ja me ollaan myös sanotettu oppilaille, että nyt muistatteko, kun siinä MOVE-mittauksessa ja kun katsottiin niitä tuloksia, niin tämä oli sellainen, missä selkeästi olisi valtakunnallisestikin ja ehkä meidän koulunkin osalta tekemistä, niin nyt lähdetään sitä juttua tässä nyt kehittämään. Ja mulla tosiaan, mä teetän noin mittaukset sillä lailla, että mulla on kerran 7-luokalla ja kerran 8-luokalla ja sitten kerran 9-luokalla, niin nyt tosiaan sitten 8-luokan keväällä tulee toi Cooperi, eli silloin me ei sitten enää uudestaan niitä mittauksia tehdä. Ja mä hyppään tästä pikkasen nopeasti seuraavaan, aika alkaa aina loppumaan, kun taas tuolta oikeaan kohtaan. Sen verran tuosta Classroomista sanon, että tämä on sellainen mitä tykkään itse käyttää. Pystyy jakamaan oppilaille sitä tietoa niin, että jokainen ryhmä saa niin kuin täysin sitä samaa tietoa. Ja sitten se, että se on sellaiselle, joka haluaa lisätietoa, niin pystyy niin kuin itse sitä sieltä hankkimaan. Hyvä tapa jakaa videoita, hyvä tapa antaa ohjeita ja ennakkoon tunnista vähän tietoa, että oppilaat pystyy hahmottamaan, että mitä on tulossa. Mutta sitten sivutaan vielä tuolta nopeasti vielä tämä tärkeä, eli tämä yhteistyö. Ja mä nostasin nyt sieltä esiin kunnan tasolta tuon ajoituksen. Niin kuin tuossa äskeisessäkin puheenvuorossa kuului vähän sen sitä samaa, eli tämä laajojen terveystarkastusta ja sitten näiden MOVE-mittausten ajoitus. Eli tässä on hieno ajatus siitä yhteistyöstä ja siitä, että pystytään käsittelemään näitä tuloksia sitten siellä terveystarkastuksissa, mutta Nokialla meillä ainakin menee sillä lailla, että vitosen terveystarkastukset aloitetaan jo nelosen kesällä, eli nelos-vitosluokan välissä siinä kesällä, ja sama homma yläkoulussa, eli 7-luokan kesällä jo aloitetaan sitten tarkastukset. Ja tarkoittaa sitä, että varmaan 2-3 luokkaa on sellaisia, jotka tarkastetaan jo ennenkä yhtäkään movea sitten virallista MOVE-tulosta on. No me ollaan nyt sillä lailla, ei nyt edes kierretty, vaan me ollaan ajatustasolla menty siihen, että eihän se tarvi olla se MOVE itsessään ja se MOVE-mittaus, että mä voin olla huolissani oppilaasta. Eli se, että siinä on niin kuin, minä näen sen jo niillä liikuntatunneilla muutenkin, jos fyysisessä kunnossa on sellaista, mistä pitää olla tosissaan huolissaan. Ja kuitenkin, jos miettii niitä tuloksia, niin siellä on vain harva sellaisia, joista pitää niin kuin olla tosissaan huolissaan ja jota pitää päästä eteenpäin auttamaan. Ja näitä me varmasti pystytään auttamaan, vaikka tämä ajatus nyt ei niin kuin olekaan täydellinen. Olisi hienoa, jos tätä pystyisi lähteä yhteistyössä niin kuin terveydenhuollon kanssa kehittämään niin, että se oikeasti palvelisi tämä yhteistyö, mutta niin kauan kuin sitä ei pysty, niin kauan sitä voi miettiä, että tosiaan muustakin huolesta pystyisi kertoa. Ja meillä myös nämä harjoituskerran tulokset jo itsessään, niin niitä myös saatetaan käyttää sitten siinä itse mittauksessa. Ja sen verran täältä vielä nostaisin esiin tästä terveydenhoitajan kanssa tekemästä yhteistyöstä, että nyt tosiaan liikunnanopettajat laitetaan lista siitä, kenestä ollaan huolissaan, ja sitten miten meillä pystyy terveydenhoitaja sitten viemään asiaa eteenpäin tai auttamaan, niin meillä on ohjeistettu tällaista liikuntalähetteestä, mitä pystyy tekemään. Terveydenhoitaja pystyy antamaan uimahallilippuja, ja sitten meillä on tuolla Nokialla sellainen kuin liikekalenteri, missä on sellaisia ilmaisia harrastusvaihtoehtoja, ja enemmänkin alakoulun käytössä yksi yläkouluille sellainen jooga siellä tällä hetkellä. Mutta se, että on, tätä on niin kuin kunnan tasolla on mietitty, että mihin pystytään ohjaamaan, ja tässä on niin kuin sellaisia, mihin ollaan siellä päädytty. Ja Nokialla tehdään yhteistyötä liikuntavastaavilla, on palaverit 1-2 kertaa vuodessa, ja siellä sitten mietitään näitä erilaisia totta kai kilpailuja, uintivuorojuttuja, mutta myös sitä yhteistyötä, ja meillä on nimettynä tällaiset MOVE-vastaavat, jotka sitten kouluissa sitten sitä omaa, tai vievät siellä omassa koulussa sitten tätä MOVE-tietoutta ja auttavat sitten siinä, että saadaan mittaukset järjestettyä, ja sitten taas toisaalta
niin kuin yhteistyö muidenkin koulujen kanssa.